saadaan tämä, että ennars ferien jobbe safa. Läns tillbaka ferien miden vid Vängblå. Så här konten för lanser. Här beskriver vi på flera ställen. No semmoisessa seutussa, jossa mulla on meänkielistä tarpeetta, niin saadaan käyttää meänkieltä. Se on tärkeä asia se. Minoriteetti, se on semmoinen etninen ihmiskansa, joka on vähän, joka on vähän, niitä on vähän. Joka on minoriteetti, se on vähän. En minä tykkää, että se alistaa. Se kun sanoo, että se ei ole niin paljon, kun se pian on, en minä tykkää sitä, että se alistaa. Näin montas muistia namaa, että mä oudun meidän asiakkeen toppia. Meni vielä muuten mun näin riikaa, että mä tekee tuonne akiukaa onnistua rihkiä vapilla.